Autot on tullut Fortniteen vihdoin ja viimein. Tässä matsissa tullaan ajelemaan niillä, tullaan tsekkaamaan ne. Jos vielä et ole pistänyt tykkäystä, pistäkää ihmeessä, jos olette innoissaan näitä autojen tulosta Fortniteen. Mitä tää äijä oikein täällä koittaa paukuttaa? Ja näitä autoja oikeasti löytyy ja sika paljon tästä mapista. Ja ei siinä, tullaan tsekkaamaan. Siis Fortniteen varmaan isoin paras uudistus, mitä on tullut aikoihin. Ja tästä otettiin tommonen kaasukanisteri kanssa mukaan, että hei. Pystytään vähän sen niin kanssa tankkaamaan näitä autoja tosta aavistuksen verran paremmin. Mä en oo varma vielä, että onko nämä autot tullut tuon arenaan. Jos joku haluaa pistää tuon kommenttia, niin pistäkää ihmeessä. Mutta eiköhän lähetä ajelemaan näillä autoilla. Näillä on 35% todennäköisyys aina, että ne tulee mihinkin näihin mestoihin spavnaamaan. Mä tiedän, että tässä justiinsa, okei, toi rendannut saman tien, on auto. Ja me lähdetään kruisailemaan. Katsotaan tästä radio. Pistää päälle. Aimbotti! Okei. Okay. No nyt tosta kuuluu vähän se tota radiota, mut vitsi tää ampu kovaa meitä päin. Toi vihollinen. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Mä en oo ikinä nähnyt, että joku vihollinen ampuu näin tiukkaan, mut juu, autot on tullut Fortnite, eiköhän slayata tää vihollinen ja katsellaan vähän lähemmin, että mitä nämä autot tässä oikein toimii. Näillä oikeasti pääsee törtpartaamaan niin sairaan helposti nykyään, kun noita autoja on oikeastaan sika monessa paikassa. Tossa... Herran jumala, koko tää huoltoasema ystään räjähti muuten. Mulla ei enää yhtäkään raksaa, mutta ei se mitään. Ja siellä vihuja. Kannattiko tulla törparta? Ei jumapotteja. Nyt muuten vähän pelottaa. Ei ole nimittäin ihan hirveän paljon tätä HP:tä, jos rehellisiä ollaan. No niin, popataas nää marauderit tästä ja sit me lähdetään voittamaan. Pistäkää tykkäys, jos olette innoissaan näistä autoista. Toisaalta ei se kuka koitti törppartaa meitä, vaikka kuinka paljon menestiä, miten tää marauderi on täällä, mutta otetaan minishieldit kuitenkin parempaa talteen. Tosta tommonen. Vedetään vähän sen näitä sieniä kanssa. Siis kuunnelkaa tää auton musiikki oikeesti, kun mennään nyt ajamaan. Kuunnelkaa tää. Kanssa mä pidän tätä kaasukanisteria kannossa, että mä pystyn tankkaamaan näitä autoja. Rähtikö se yksi auto? Tosiaan jos siinä auton sisässä on ja se räjähtää, se tuut ottaa 200 damagea. Lähiympäristöistäkin tuut ottaa 50 damagea, että kannattaa, jos vihollinen alkaa hirveästi näitä autoilla, tai alkaa viholliset ampumaan teitä, kannattaa hypätä pois. Voitetaan pistää musat päälle. Okei, okay, tää on Fortnite oma musa, mutta mä kuulin, että jollain tyypillä on sika makeetakin musaa. Laitetaan asemaa. Jaa, eipä vissiin kuullutkaan. Se on saletisti, kun mä en pysty... Mulla on niinku tavallaan niitä copyright-asetuksia, niin mä en pysty soittamaan noita kaikkia musiikkia, mutta jos te kuuntelette tota musiikkia itse in-gameissä te, niin teillä kuulee sika niinku oikeesti kunnon bangerimusiikkia tyyliin. No ajelemaan. Kanssa kun te menette näillä autoilla vihuen päälle, niin se vissi ottaa 170 damagea. Mut ai että niinku kyllä rotateemisestä nauttii. Muistatteko kun vähän aika sitten ei ollut mitään rotatejuttuja koko Fortniteissa? Nyt on vaikka ja mitä rotateja, niinku autoista lähtien. Voisin mennä ottaa tyli tuo... Kattokaa tää, kattokaa tää! Saanko mä tapon tähän äijää? Ja sieltä! Toi kui tiltissä vihu on! Jos Kari sieltä kantoo. Ei juma. Oi juma, että vähän kyllä tilttai sitten. Ja kaveritkin pääsee vaikka vissiin tähän auton takalavalle kyytiin menemään, jos ne haluaa, vai pääseekö? No ihan varma. Pelkkää taitoa! Vitsittä. Siis tää on oikeesti Fortniteen kyllä isoin ja varmaan paras uudistus, mitä on tullut aikoihin tähän peliin. Pitkään aikaa. Mulla on muuten bensa vähissä. Tiedättekö mitä me tehdään? Hätä ei oo tän näkönen. Nimittäin bensaa niinku näkyy 7%. Mutta meitsi kun tästä vähän rämpää maus ykköstä ja mulla on kaasukanisteri mukana, niin ei kun jaata pystyä pitämään maus ykköstä pohjas vaan, niin kattokaa tää. Bensaa vaan tulee ja kohta lähdetään takaisin vissiin ajolle.
Ei jumala oikeesti. Siis jotenkin kavereiden kanssa, kun vetää näillä autoilla ympäri mappia, niin kyllähän tästä nyt nauttii. Ja tankki on tapissa ja takaisin kyytiin mennään. Tää on hyvä, että nää lautoilla pystyy silleen, että näissä on jotain huonoa puolia, just tää bensa. Plus sitten, että te otatte damage, jos nää autot räjähtää. Kanssa kaikkien näiden talojen läpi ei pääse ykösellä menemään, mutta katsotaan päästäänkö tästä talosta. Jaa, me jäätiin just tääkin puskaa jumiin. Miten toi ei osunut, jos saa kysästä? Mulla on tätä raksaa vielä jonkin verran. Vihollinen kyllä vissiin luulee, että mulla ei ollut enää raksaa. Vitsi, tätä ammutaan alaspäin. Mun on pakko lähteä. Lisäksi mä kuulen, että lisää autoa tulossa. Joo, aja vaan sporttiäijä siellä. Tietäköhän tää, missä mä oon? Ainakin mä ollaan tässä alueella. Uhu. Twitch VIP tube siellä. Nonni. Ota vaan sieltä vähän se. Mennään voittoon asti. Jos et ole pistänyt tykkäystä, niin heittäkää ihmeessä. Vitsi, mä haluan löytää tämmösen sporttiauton. Nimittäin vissiin menee ihan semikovaa vauhtia. Eteenpäin. Tossahan nyt tietenkin meinas käydä pikkunen lipsahus. Vanha kunno. Vanha kunno. Tossa on lisää miniä. Metsi ottaa kyllä tää... Varmaan hauliko... Okei, se kuuluu tuolla eessäpäin. Mä legitisti kuulin, että tässä olisi ollut tuota vihua. Venä, missä ne minit oli? Ei tossa. Oo, tässä on pandake. Täydellistä. Tossa on kans tommonen iso trukki. Siis kun mä sanoin, että näitä autoja löytyy ihan sika paljon, niin vitsi näitä löytyy paljon. Kommentoikaa näin kommentteihin, että mikä näistä on teidän lemppariauto, jos semmonen löytyy ja se ei löydy, niin pistäkää tähän chattiin, että kommentteihin, mitä mieltä ootte näistä autoista. Hyvä juttu, huono juttu. Kyllä mä niinku sanoisin, että kyllä tää niinku erittäin hyvä juttu on, mutta se, että kun näitä on niin sairaan paljon, niin vitsi, että viholliset kyllä pystyy tulemaan törpparteen ihan semihelposti. Mutta ainakaan ei tule tylsää hetkeä näissä matseissa, kun viholliset tulee tarjoamaan itteensäkin teille. Otetaan tästä täydempi bensakanisteri, jos... Löytyy. Tossa on 30. No. Otetaan nyt tää ja... Tossa venaa. Onks tässä... Tossa on 45 OP:ta tossa autossa. Mä en kyllä autoa ota. Koska mä muuten kuole. Tossa on vissiin lähtenyt tää auto. Muualle. Ja se vissiin on tässä. Eiköhän oteta tää. Ei jumala. Okei, täällä on täydet OP. Katsokaa tää. Vitsi, mä ajan jonkun vihollisen päältä tästä vielä. Te radio saa päälle, kun painatte tosiaan R:ää ja voitte vaihtaa asemaa, kun painatte C:tä. Mut se riippuu näistä teidän Fortnite-asetuksista vähän, että onko teillä toi copyright-musiikki blokattu. Jos teillä ei oo, niin siis se on oikeasti ihan kunnon niinku pelkkiä bängereitä. Mut jos teillä on toi copyright-jutsko päälle, niinku mitä mulla on, ettei tuu näihin videoihin mitään tai striimeihin, niin silloin ei pysty soittamaan ihan niinku niin paljon noita kaikkia eri biisejä. Mut vitsi tästä nauttii oikeesti. Vihdoin ja viimein tullut Fortnite, että auto menee ihan sikahitaasti tässä. Siis joikasko tää justiinsa... Ai ai. Tässä on tää grapplerin äijä kanssa. Mulla ei nyt ihan loputtomasti tätä mitä raksaa kans ole. Oh,
Okei, okay, mennään alueelle. Tuossa alettiin kanssa pistää tätä third party. Miettikää endgameissä nämä autot. Ei vitsi oikeesti. Enoa. Mun tappo! Ei vitsi, tää rotta justiin saatti mun tapon. Ei se mitään, koska mä otan sut ja montake. Let's go. Otetaan tälleen. Okei, okay, okei. Okay. Mä haluan vielä toisen tommosen auton saada. Täällä on ihan saletisti joku ajava kruisailee, man. Joku vaan kruisailee. Joo, ja siellä! Venä, grappleri vastaan auto. Nyt otetaan vissi eeppinen ajokilpailu, koska toi auto menee ihan sikakovaa vauhtia. Paljon mulla on tota raksaa? No, sain mä näköjään tosta jonkin verran. Jaa, tää on tää myyttisen tuubin äijä. Eikä mä en pystynyt ADS-säämään. Ja pää irti. Otetaan vaan iso shieldi kanssa sieltä niin, että napsista. Me voidaan ottaa toi vihollisen autokin tosta vielä. Ai että, pistäkää tykkäys, jos vielä ette oo pistänyt. Nimittäin mä oon ainakin ihan hypeissä näistä autoista legitisti. Heittäkää like, heittäkää like. Oliks tässä toi, oliks tässä sitä haulikkoa jossain? Tässä. Noniin. Ei vitti ottaa näitä kaikkia myytisiä kantoon, mutta otetaan nyt vähän se. Ja siellä, superauto, kruisailuauto. Heti lähtee viivalta paljon kovempaa. Ota kyllä tästä nää HP, että me saadaan kaikki tosta. Tiedättekö, kun Fortniteissa on vähän se ongelma ollut useasti, että midmatsissa ei löydy tätä vihollista. Niin kuin alkumatsissa löytyy, loppumatsissa löytyy, mutta matsien niin kuin tälleen keskivaiheilla ei välttämättä löydy niin hirveän hyvin noita vihollisia. Niin eipä ole sitä ongelmaa enää, kun pääsette rotateemaan niin kovaa, kun vaan sielus jätää tyyliin. Ja menoks. Pystyykö näillä menemään vedessä? Ne ei pysty ihan hirveän hyvin menemään vedessä. Jaa, lensin pois. No. Mulla on vielä tätä bensaakin aika hyvin kuitenkin. Itse kun pääsee tohon tielle, niin se on niinku, se on se. Sitten menee niinku, sit tulee nopeusennätyksiin. Okei, okay, okei. Okay. Vitsi, kun mulla ei sitä copyright-justua päällä. Siis teillä kuuluu niin paljon parempia biisejä, kun te meitte näillä autoilla, koska mä kuulin jo äsken niitä jotain parempia biisejä. Kattokaa. Oi, että tää menee nopee! Okei, kääntyvyyskin on ihan hyvä. Kattokaa, että siis ei juma! Ruoholla nyt mennään vähän hitaampaa, mutta ai että! Riittääkö pito? Kyllä riittää. Missä meidän viholliset on? Täällä on vielä jotain muitakin äijää vaikka ruisaamassa salee. Hiekka tie. Katsotaan miten tällä mä päästään vähän paremmin. Siis muistatteko oikeesti, kun tässä pelissä ei ollut mitään tota movementtia? Pitkään aikaa. Mä muuten kuulen tossa auton. Onko sä niinku vähän se... Onko sä vähän merihädässä, äijä? Ei, miten mä missasin toi? Nonni, jäihän se. Niinku vähän merihädässä vissiin. Nyt te vissiin... Meitsikin on vähän se aavistuksen verran merihädässä. Tossa oli alhaalla näitä splasejäkin, mutta en mä tiedä, että onko se svörtti. Okei. Missä tää... Jaa, siinä. Ja
Täällä on enää 2 vihollista jäljellä. Pistäkää tykkäys, jos vielä et ole pistänyt. Alkaa pistää tuota meikäläisen koodia tonne item shoppiin kanssa. Jäätyks tälle ystävän peli vai luovuttiks tää? No, ei siinä. Tässä on toi auto vielä toinenkin. Venaa. Vesi on pakko vielä kerran kruisailla tästä. Jaahanee. Venaa. Tuo auto kun se räjähtää, se tekee tosiaan 200 teihin damagee. Tulee yksi HP tuolla autolla. Joo, kannattaa tosiaan varovainen kuitenkin välillä olla tossa. Uutista. Vitsi, se kun pelaisi tuota squadia ja koko niinku squadi vaan niinku kuolisi sen takia, että auto räjähtää kaikille 200 ne. Tai ainakin näin niistä pelitiedosta olisi alun perin luki. Mä en ole testannut vielä, että onko se 200 ne oikeasti, mutta kyllä mä veikkaan, että se aika paljon kuitenkin rankaisee. Okei. Okay. Saatiin vähän tuo vihullu damagea, mutta sekin kyllä pisti muhu tästä jonkin verran. Otetaanko mitään voitto tästä? Tuks koittamaan? Itse pitäisikö vaan lähteä päälle? Ei me mitään nössöjä olla kuitenkaan. Nyt ei jos jäädään, niin ainakin tiedettiin, että nössöstä ei pelattu kuitenkaan, että lähdettiin kuitenkin ihan rohkeasti hakemaan. Enää. Jaa. Hmm. Meinattiin purkeroida toi. Ei vitsi oikeesti. No autot oikeesti ihan sikamakeet. Saatiin kanssa joku 10 tapa voitto tosta. Ei paha. Pistäkää tosiaan kommenttiin, mitä mieltä itse olette noista autoista. Jos ette oo tsekannut tänään, löytyykö tää mun supportikoodia Fortnite Itemshopista, käykää ihmeessä laittamaan se. Näkyy aina kun jengi tuota koodia, joten Itemshopi pistää, jos haluatte, että mä pistän sulle kaveripyynnön, että oot tän koodin tonne shopiin pistänyt kiitokseksi, niin pistä mulle noin kommentteihin tää sun epic-nimi, niin mä tuun lisäilemään muutaman tyypin sieltä, niin käy ihmeessä pistää tuota koodia tonne shopiin. Muuten, toivottavasti tykkäsit tästä videosta, pistää myös tykkäys, jos et ole vielä pistänyt, ja tilaa kanava, jos et ole tilannut, ja pistä se ilmoituskello kanssa päälle. Mutta ei, kiitos tosi paljon, katsoitte, ja näkyy ensi kerrallaan, moikka!